Näihin sitten puumerkit. Mikähän se mahtaa olla? Toinen paperi on meidän provisio, jonka voittaja sitten maksaa. Mitä helvettiä? Onko kaikki se? Ei ainakaan tää. Mä menen keittämään meille kahvit. Sä voit vielä perua. Voisitko sinä olla puuttumatta tätä? Kas tässä. Ole hyvä. Katsotaan kortit. Joo, ei siinä mitään. Sattuuhan sitä paremmissakin piireissä. Ai jaha. Jahas. Just. Minä. Yksi katoaa sanakaan sanomatta omille teille. Ismo Laitela voittaa. Totuus se voi olla aika karvas kappale.